Olipa suomalainen, ruotsalainen ja pikkukalle, eikö ruotsalainen, norjalainen ja pikkukalle, keikan piluusaari. Kuka tekee sellaisen tehtävän, että Mitä se on perseeseen? ei voi tehdä. Hei, jätä toi vitsi vaan kesken. Laula vaan tuolla Chagaron Magaron. Kuka on leppe? En mä tiedä, mut koita vetää sitä Chagaron Magaron juttua. Chagaron Magaron. Ei ottakas toi asia. Kauemmin niin pääset 25-seenkin joskus. Chagaron Magaron. Kovempaa ja kauemmin. Chagaron Magaron. Pilu sanoi, että it's me Pesäpallomailalla. Mario. Miten Miksi? sä oot päässyt? Kun mä voin tehdä apua. Varmaan jutteli Ventisen vittu. Kertoo vitsi. Eilinen oli paras. Ootteko te kuullut se suomalainen, ruotsalainen ja norjalainen piluusaari? Me tullaan kaikki raiskaa sut. Ja. Sähköstä maksoit sä 100 G jo. Jos sä maksaa huomenna, niin se korottuu 200 G. Sitten seuraavaksi Mä oli 1000 oon G sen jälkeen. valitettavasti raidissa. No mene sen jälkeen joko. Joo. Se on sit 150 G, kun et oo vielä maksanut sitä. Vitut. Ei, se oli vielä 100 niin. Vitut on. Tänään on 100 G. Ei oo, kun se on 527 G. Olipa suomalainen, ruotsalainen ja pikkukalle, eikö ruotsalainen, norjalainen ja pikkukalle, keikan piluusaari. Kuka tekee sellaisen tehtävän, että Mitä se on perseeseen? ei voi tehdä. Hei, jätä toi vitsi vaan kesken. Laula vaan tuolla Chagaron Magaron. Kuka on leppe? En mä tiedä, mut koita vetää sitä Chagaron Magaron juttua. Chagaron Magaron. Ei ottakas toi asia. Kauemmin niin pääset 25-seenkin joskus. Chagaron Magaron. Kovempaa ja kauemmin. Chagaron Magaron. Pilu sanoi, että it's me Pesäpallomailalla. Mario. Miten sä oot päässyt? Kun mä voin tehdä apua. Varmaan jutteli Ventisen vittu. Kertoo vitsi. Eilinen oli paras. Ootteko te kuullut se suomalainen, ruotsalainen ja norjalainen piluusaari? Me tullaan kaikki raiskaa sut. Ja. Sähköstä maksoit sä 100 G jo. Jos sä maksaa huomenna, niin se korottuu 200 G. Sitten seuraavaksi Mä oli oon 1000 G sen jälkeen. valitettavasti raidissa. No mene sen jälkeen joko. Joo. Se on sit 150 G, kun et oo vielä maksanut sitä. Vitut. Ei, se oli vielä 100 niin. Vitut on. Tänään on 100 G. Ei oo, kun se on Joo, 527 G.